kaivaa hereillä. Kuka tämmöisessä vetelissä voi nukkua? Mä olen ostanut maatila. Ompelukonehan sun piti ostaa. Emilia Mielen, sikaran emäntä. Entäs minkkejä? Koko ikäni mä olen toivonut minkkiturkkia. Ja sitten tämä menee ja ostaa mulle häkillisen raaka-ainetta. Ja muuta ei koskaan kysytä mitään! Täällä ei leikata väärin. Kyllä te olette vihonnut. Morjens! Ja onnea uudelle talolle! Minä olen eläinlääkäri. Juu. En mä ajatellutkaan, että ruvetaan mitään reseptejä kirjoittelemaan, mutta vilkasitte vaan, että täytyykö viedä oikealle lääkärille. Minä tapaan sinut vielä. Mikä nyt? Eläinlääkäri.